Oli hauska! Oli pirun hauska! Huhhuh! Saatiin vähän tuliaisia! Jaa! No ei mennyt vielä! Yeah. So enjoy. Yeah. I'm sure we will. Have a nice time. Yeah. Okay then. Thank you. Bye bye. Thank you. Bye bye. Pistetään mökki pykälään. Otetaan pari askelta tänne. Tuossa on Rukin käynyt ohjaa venettä. Natsoilla ei tätä hommaa johdeta. Tässä mennään pelkällä kokemuksella. Myötäpäivään jokainen äijä liikkuu. Chop, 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 chop! Suuaukko tälle johonkin tänne päin. Tänne Joo, kyetään. Tästä vielä teltaksi saadaan vaikka vähän myrskyääkin. Mutta Ville, Uskot se pois. on vieläkin, Hyvä tästä vähän tulee. puttilla tuulen takia, mutta... Täällä ollaan jossain valtioiden alkupäässä Poroenon suulla ja tuntureiden keskellä. Ei paha. Vähän asiallisia hommia, tommonen isompi mökki tuossa pystyy ja aletaan pikkuhiljaa kattoo perhosetteja kuosiin. Pistetään teidän kutosluokan setin kanssa nyt pykälää tällä aika tuulinen keli, niin sais vähän vapaa ja heittoa voimaa. Ollaan saavuttu Tampereelta ensinnäkin Kilpisjärven seudulle ja tämän päivän aikana sitten Enontekiöstä Kilpisjärveltä lennetty keskelle Käsivarren erämaata. Niin kuin näkyy, niin maisemat on aivan hulppeet. Ollaan saatu leiri pystyyn ensinnäkin ja saatu murkinaa vähän vattan täyteen ja alkaa niin kuin nousee taas verensokerit ja alkaa haippi yltyy kirjaimellisesti. Päästään uittaan perhoa ekaa kertaa virallisesti tällä reissulla. Poroeno on ihan tuossa niskapäässä. Odotukset on aika kovat, iso harja pitäisi olla aika paljon vesissä. Tuuli on yllättävän kova, että pintorikelihän se ei ole missään tapauksessa, mutta jotain sitten kuulapäätä ja muuta. Taimenta löytyy myöskin ja ehkä siikaa, en tiedä. Jännä nähdä, mikä sinne siiman päähän ottaa kiinni. Ja perhotakki päälle ja kaikista paras varuste on totta kai povarissa. Ilman tätä ei tuu kalaa. Jengi sanoo, että paska virvelillään se kalaa, mutta kyllä se näköjään ihan hyvin nappasta. Ei paha. Kaverit lähti tonne alavirtaan, ei kuulemma tästä tullut kalaa. Aurinko laskee hyönteisiä aika hyvin. Ja tulee tohon iltahämärässä ne harrit pyöriin tähän kivisoraikon päälle ja ilmoittaa itsestään pintomalla. Sen jälkeen se on helppoa riistää. Hei! No niin! Siinä nypyteltiin aika pitkään. En meinannut millään uskaltaa noihin nymfeihin vaihtaa, mutta vaihdoin sitten tämmösen ruskean messinkikuulapäisen pökäleen sinne ja lopputulos on nyt tässä. Tyytyväinen kalastaja, vähemmän tyytyväinen kala. Laji helppous viehättää. Mulla oli semmonen musta pilvi hytty siellä mun pään ympärillä, kun mä olin tuolla kalassa. Jumalauta, näitä on täällä paljon. Harjuksen tulo ei voi estää. Aluksi on harri, se näytti tosi pitkään harrilta. Sitten vasta kun mä sain sen tähän 5 metrin päähän, niin ensimmäisen kerran mä katsoin, että hetkonen täpläkylki. Hetkonen, sit se ampas uudestaan. No niin. Päästiin vähän niinku tunnelma. Ois sitä tehnyt mieli maistaa, mutta 5 senttiä alamittainen, niin minkäs teet? Apina pois selästä. Ekalla paikalla oli vaan jotain nihkeätä tammukkaa ja pari karkuutusta, niin
Sehän teki aika hyvää saada pari tommosta ihan ok harria tohon, mutta vähän tarvis sitä kunnon viskipulloa avaavaa harjusta tosta vielä. Muodostamassa studion cleaneriä, kun pokeri sai sen siellä lipalla, se pitää ei. Kerran kävi ampuu! Se on vihoinen nykäsy. Joo. Mä ihan tuuri harri. Joo, mullakin kävi tuolla pari vihasta nykäsyä, mutta ei vittu. Ei. Mennään sitten tekee hei harjaa. Tekee harria, sehän kuulostaa aika hyvältä. Nyt on hytty sieltä. No heti kun vähän tyyntä. Joo. Tossa oli ihan tyyni hetki kesken. Jaa, oli. Oli. No hyvin jotain. Kyllä. Kyllä sille pitää mennä. Ei mullakaan niin. Ja sitten sillä lyijypainolla se on aika lyijystä hommaa. Kirjaimellisesti. Tässä on meillä tuore harju. Vähäronski kilonen taistelija. Hyppi vaan kerran. Ainakin mä en nähnyt enempää. Ei, ja kerran vaan nyt karkuun. Ei ne siellä kaupungissa ymmärrä miksi me täällä ollaan, mutta ei niitten tarvikkaa. Oh, tosta pieni slice vielä. Se pääviereinen on aika... Poroeno harjusta. Jos ois ite saamaa, niin maistus vielä paremmalta, mutta kyllä tää Jerenkin saama kala ihan syötävää on. Kelpaa. Ensimmäinen aamu erämaassa takana ja tehtiin tuulisen kelin johdosta oikeastaan päätös, että lähdetään heti tänä päivänä tai tämän päivän aikana tässä, kun saadaan leiri pakattua, niin siirtyyn alaspäin eli eteenpäin. Meillä on siellä paljon hyviä kalavesiä, jotka odottaa ja tosiaan tuuli laantuu mitä pidemmälle mennään reissua, niin jätettiin nyt sitten menemättä tonne Rautujärvelle ja vedetään paketti kasaan niin sanotusti. Puretaan teltat, pumpataan veneet, lähdetään sitten kattoon, että mitä toi kahlaamo näyttää niin oikeesti. Pahaltahan se näyttää niin kuin tiedetään, että korkeita kiviä ja vieri vieressä, että kamat pois veneestä ja venettä niiden kivien ylitteen, että metrin korkeita kiviä, mutta tämmöstä tää on ilon kautta. Toivottavasti ollaan illalla hienolla paikalla sitten telttasaunassa. Se on se märkä uni, mutta saas nähdä miten miehen käy. No niin, 3. päivä erämaassa. Eilen lähdettiin laskeen koskee tosta pari kilsaa ekasta leiripaikasta. Ja kahlurikki pääsi siinä sitten kastuu. Joku 3 tuntia tuo rämmittiin, nosteltiin venettä ja sitten oli oikea jalka täysin märkänä tossa ja pääsi vähän kylmä yllättää ja alkoi vaan kasetti vähän pehmeneen tossa illalla ja joutui jättämään sitten vähän kuvaukset ja pitää sitten huolta itsestään, että on iskussa sitten tänään, mutta äijät oli vissiin tossa eilen pistänyt saunan tulille ja nauttinut vähän viiniä ja taisi siellä muutama olukkin näkyä tuo rannassa, mutta ei mitään. Nyt ollaan taas täydessä iskussa. Pääsi kyllä Lauripojan yllättäen erämaana. Tämmönen noviisi ekaa kertaa täällä. Niin kyllä tää vaatii aika paljon luonnetta ja sisua ja itsestä huolta pitämistä, että ei tää niin itsestäänselvyys ollut, kun ehkä lähti vähän
löysin rantein tossa eteneen, niin mutta tästä taas oppineena. Äijä piti hyvää huolta, kuivas mun kamoja tossa ja piti huolta, niin ei mitään. Lähdetään nauttii. Mä voisin ottaa sen kameran siitä sitten vaikka. No niin. Kiitos Pöhäri. Ei mitään. Eilisestä näki, että vähän fiilikset kaikilla vapautui. Paistelee hikeä. Tuntui kai se oli Irvini Viron tullissa, oli sen verran hilpeätä porukkaa. Ja oli tossa retkisauna tehtiin tohon ja käytiin uimassa noin 10 asteessa Poroeno vedessä. Joo, tänään on vähän ääne karheena kaikilla. Joo. En mä nyt tiedä kaikilla. Äijänkin ääni tippui muutaman oktaavin eilisestä. Juhlittiin sitä, että me ollaan tänne päästy ja pelkkiä sielunveliä koolla, niin mikäs tästä Ei se on kollektiivinen ilme. Onko vielä kahveita? Ottaaks joku täältä? Nice. Oi, tää on körmyniska. Kätti. Morjes. 5-3. Joo, nolla on tossa. 5-3 vittu. Morjes. Ihan hyvä. Ruokakala. Ai. Kyllä se vaan on helppoa ja hauskaa. Kutamaan pötikkää. Tule. Ai että. Ei tarvii realinpussia avata tänään. Ei tarvii. Se on. Jere, verrattuna 810. Vähän vajaa kilon kala. Vittu kun mä katsoin niitä hihoja kun mä verhostin tuolla, että molemmissa käsissä 20 hyttystä pistämässä. Mutta ei nyt kerkeä tossa pintoa. Se on mukava tunne, kun kalaa siinä edessä teeksä pintomassa, sulla tulee paarma korvaan samaan aikaan. Sun täytyy päättää kumman sä otat, ja kai sä sen kalan otat siitä, kurkoo sinne vitun korvan juureen saada. Hilliharria ja suola sisään, ihan vähän pippuria ja ei tarvi muuta. Vähän voita tuohon päällä, niin se ei pala tuohon ritilään niin pahasti kiinni. Ja tuoreelta on parasta. Ei sen parempaa lähiruokaa saa kuin tosta ottaa ja tässä tekee ja nauttii. Seuraavana paistetaan sitten alkupaloja varten niin vähän isomman harrin bileet. Syödään ne alkupaloiksi tosta näkäräisiksi äijille piakkoon ja lilliharrin kyrkeen sitten vielä muutamaa erilaista pastaa, niin pääsee jokainen maistelemaan mistä tykkää. Punaviiniä, valkoviiniä ja jalokahvia. Muy bien.
Laittaa molempiin noihin. Juusto pastaa soija rauheella. Aika hyvä. Vähän harjusta kylkeen. No niin, tosta kovaa tiskiä. Joku tekee safkat, toiset tiskaa. Kuoron perään hoidetaan tää hommia vähän kimppaa. Kun pio hajoaa vaan tiskiainetta, niin tehdään luonnonkaan yhteistyötä vähän samalla. Niin pitää bakteerit pois ja äijät terveenä reissuun, kun tiskaa hyvin. Tosta se lähtee. Vesi on smaragdin kirkasta. Poroenon tunturivettä. Kyllä sä tiedät. Täällä mietitään ja katsellaan, että missä on Runkkakoski ja missä on Runkkakosken ennen oleva Kiinan muuri. Täytyisi alkaa pikkuhiljaa suunnittelemaan sitä, että miten me se tehdään ja mihinkään me mennään. Jos 10 kilometriä on siirtymä, niin se on jokseenkin paljon, vaikka se on pelkkää liplatusta. Niin. Niin kyllähän se... Mutta kunhan ei tarvitse kahlata tai kannella venettä, niin kaikki on hyvin. Se on ihan juurikin näin, eikä siinä nyt tarvitse siis... Se alkaa Lappi antaa parastaa ja tässä tää toinen basecamp, mitä ollaan pidetty Kahlaamon eteläpuolella Poroenosta muutama kilometri alaspäin, on tämmönen koskien ympäröimä hieno kalastuspaikka, paljon harjuksia. Paljon pientä taimenta, isompaa taimenta ei ole vielä tavoitettu, mutta iso harjus on 53 senttinen, niin siinä puhutaan aika merkittävästä kalasta. Jerehän sen otti ihan tunnetusti sen isoimman kalan tittelin tällä hetkellä, mutta vielä on päiviä aikaa. Saatiin aika pätevä basecampi, meillä on oikeastaan privaattipiitsit hiekalla. Meillä on saunateltta saatu pystyyn. Mutta katsotaan vähän, että miltä tämä meidän aparaatti näyttää. Me ollaan täällä telttasaunan ja erittäin hieman suvannon äärellä. Käydään vaikka ensimmäisenä piipottaa tässä meidän privaattipiitsillä. Me lyötiin siihen kyllä veneen, koska se on turvallisin tapa periaatteessa säilyttää niitä. Ne ei saa hinkata yhtään kiviä vasten. Just se paha liplatus kiveä vasten, niin se ottaa isointa damagea noille veneille. Sitä me ei todellakaan haluta, että joudutaan niitä lähteä paikkailemaan kesken kaiken. Savotan teltta ja vaikka moni epäilee, niin antaa aivan pirun hyvät löydöt. Täällä on eilisen jäljiltä jo muutama hylsy paikan päällä, mutta kohta olisi tarkoitus pistää käryä ja katsella tuosta sitten Porojärven takana olevia Suomen ja Norjan vuoria, tuntureita. Siellä on lumisia huippuja tarjolla ja harvoin tämmöisessä maisemassa pääsee saunaan. Ruvetaan pistää saunaa päälle ja nauttiin tästä viimetteestä illasta tässä kyseisessä paikassa. Huomenna taas jotain uutta. Ajattelin ne polviin vähän äkseniä. Oikein Tuotaan koko ajan toi taiju. Mä olen tänne. Jatkuva syöttää. Oi saatana, tekee hyvää! Nythän on ihmisen hyvä olla taas. Vittu on hienoa. Kyllä se virkistää, ei voi muuta sanoa. Eikä tää maisemakaan kyllä huono. Parhaimpia paikkoja, missä saunassa on. Juu. On kyllä yksi vittu. Hienoimpia. Hienoimpia paikkoja. Ihan ylivoimaisesti. Hiekkarannat ja kaikki. Metsi joo. 3 juo. Mä juo, Ville juo. 5/5 retkisauna tossa alla. Uinnit siinä päälle. Kahvit pienellä viskihöysteellä. Kahluhousut jalkaa, aurinko laskee. Parin päivän kokemuksen mukaan hyvä syönti tossa tunnin päästä. Lähdetään sitä koittaa vähän pinturia äijää riviin tonne ja eri puolelle Saarikoskea ja kahvi.
aika paljon ötökkää. Tästä oli yhtä paljon. Se on ihan vitosta. Sitten Mikko menee ja Mikko voi käydä heittää. Molemmilla puolilla nyt tervehdään. Jim Beam ja turpa kiinni. Kyllä. En tiedä oliko ensimmäisen keltaisen kortin paikka. Tarina ei kerro. Kyllä yksi keltainen alla. On varovainen. Ainakin yhden saanut. Toisesta lähtee, se on se helikopterin Toisesta tilaus. lähtee tunniksi telttaa. No niin, tultiin iltapistolle tähän Alasuvannolle ja kello 12 hätsiin oli kova luotto, mutta mitään ei ole kyllä hirveämmin tapahtunut, että ei ainakaan semmoista mitä tuossa päivällä tapahtui. Että tästä lähdetään ylöspäin, tsekkailemaan olisiko siellä meininkejä. No niin, morjesta pöytää. Kyllä oli varma. Eikä hyvät työunet olleen. Simo kettuilee täällä. Nyt on siis Paarma. SOS. Mees nyt puurolla. Niin meenkin hirveän nälkä. Pientä snäkiä, aamukalaa. Tänään siirrytään. Harmi jättää nämä maisemat, mutta varmasti jotain hienoa on luvassa seuraavassakin. Kamat kasaan, että saa uudestaan avata muutaman tunnin päästä ja sitten aamun puurolle. Ei tää nyt mitään kurmeeta oo, mutta kyllä kun tähän vähän lisäilee suklaarusinoita tai jotain pähkinöitä, niin kyllä siitä ihan hyvä tulee. Siellä ei jää talo vittu alasti seisoo siellä hyppyssä. Eikä mitään mun mielestä järkeä lähteä repuun. Eikä se turunporttikano ole siis semmonen mikään elämysvoittamatta. Miettii, että 2 päivää nukkunut tosi huonosti. Ja viime yö. Nyt tuli unta. 10 tuntia melkein. No ensi yönä kalastetaan myöhään. Nyt on akut täys. Lyödään kolkkaulaan, se on pääpäivä. Jälleen kerran. Jos sä huomasin, että jos sä melot niinku suoraan, niin se menee vaan suoraan. Mutta kun sä vedät sieltä perästä niinku poikittain näin, niin se kääntyy saman tien 90 astetta koko paatti. Eli siis sä pystyt tosi tehokkaasti sitä ohjaamaan sieltä perästä niinku sivuttaisvedolla. Se on aamuuinit otettu, kamoja kasaa, niin kuin näkyy, teltan purkua ja sit lähdetään koskee vetään taaksepäin. Otetaan veneiden välillä yhteyttä, jos tulee pohjapaikkoja. Nyt mennään pitkä osuus, hyviä mestoja, hienoa pätkää. Tänään naatitaan. Kaikki tiiviisti, mieluiten vene silleen vähän takapainoisempana, ettei pyörähdä, jos tulee paha tilanne koskessa. Verkko päälle, naudut tiukasti kiinni, se suojaa aina vähän. Paino on, mutta hyvin se aparaatti tuossa liikkuu. Ja kohta lähdetään tästä muutaman kilsa työnnöllä. Lähdetään nauttimaan ja katselemaan maisemia ja ottaa pieni kuntopiikki tähän aamuun. Tekee ihan hyvää. Let's go. Ja kaikki! Viljarru! Hyvä! Pistää vasemmalla! Nosta kiinni! Kaikki
No niin, ja sitten ollaan Parikoskea tossa räpiköity ja eka me luultiin, että itse mies kameran takana vaan liplattelee, mutta eihän se homma nyt niin mennyt, että siellä on perkele ponttoonit tyhjänä, kun pöhärin akut konsanaan juhannuksen jälkeen. Mutta siihenkin löytyy lääke, niin kuin löytyy pöhärin akkujen tyhjentymiseenkin. Tähän on pumppu ja pöhärille se on jaloviini. Homma jatkuu. Oli pakko ottaa tähän pieni breikki, taktinen tauko. Kaveri käy kattoon tuolta saaren perältä, että kumpaa puolta kannattaa mennä. Joka tapauksessa joudutaan ilmeisesti kantaa veneitä. Sen verran vähän vettä, kun virta jakautuu kahteen, niin ei ole ihan helpoin mahdollinen, mutta nautitaan tauosta ja kohta hikoillaan. Joo, muutama kilsa nyt melottu tuolta Kahlaamolta saariryhmiltä tänne alaspäin jokea. Edessä näkyy Poroharju eli Kiinan muuri. Siellä pitäisi olla muutama nivo kartasta katsottuna ja sinne lähdetään nyt kattelemaan ja etsii seuraavaa leiripaikkaa. Pitäisikö mennä kattoon se toi toinen puoli niin kuin tavallaan sen kosken yläpuolelta? Niin kuin sanotaan tuolta suunnasta. Tuossa tultiin yli 10 kilsaa vähän aistittavissa, että pientä nälkää on jätkillä. Että aamupuurot on poltettu ja varapankilla ollaan. Päästään tästä taas syömään ja hommat aluille. Hommat jatkuu. Iso siivu vedettiin. Oli nättiä. Mennään tonne kattoon. No niin, löydettiin tästä toiselta nivalta tämmönen justiin teltan menevä paikka ja nyt safkat on rupeamisen jälkeen. Sitten teltta kasaan ja kalaa. No niin, joo, saatiin leiri kasaan ja kalapaikkoja pitäisi löytyä sekä ylhäältä että alhaalta. Ja lähdettiin kattoon tästä näin alajuoksulta sitten ensin paikkoja ja jos ei täällä ole hyviä, niin sitten mennään takas tonne ylemmäksi. Ylemmäksi tosiaan, että yksi ruokakalakin tästä saatiin ja nyt pitäisi saada sitten vähän lisää niitä. Sano nyt vielä, että omasta rasiasta. Omasta rasiasta? Tässä on jotain kuminauhaa, kato nyt viti. Kyllä sielläkin alkaa päärynä pehmenee. Alkaa joo. Erämaa sulla. Mitä nyt roskiin? Sieltähän eka sinkkosella jäi perho pohjaan ja siimat poikki ja sen jälkeen sito uuden ja sillä heti kala. Ja Mikkokin tuo heitteli semmosella perholla, että Ville katkoi sen siimat ja vei sen perhon sen pakkiin. Oli kuulemma niin sais se perho. Ei popperi kelpaa. Ei saatana, mä oon sekaisin kupsassa ja saksissa. Katsotaan onko vielä kiinni. On se vielä. Ohoi! Tämähän on ihan hyvän kokoinen. Hyvän kokoinen. Huomenta. Se olisi päivä 5, 6, 5. Onko se 5? Keskiviikko. Pöhäri on saatu takaisin elävien kirjoihin. All good siis. Tänään on kuulemma pääpäivä. Pientä nestehukkaa ilmeisesti eilen puski, mutta kyllä se siitä.
10 maissa alkoi vesiperhonen oleen pinnassa, niin alkoi tärisee jätkillä vapaa. Siinä tuli DJ otti 46 ja surffari 44 ja Tehtaan takuu. Joo, siinä oli eilinen veneellä lasku tuolta yläosista tänne Poroharjun eteläpuolelle, niin jokseenkin pitkä, vähän toistakymmentä kilometriä. Ja tuli siinä omasta mielestä Kuksalla sitten juotua ihan tarpeeksi vettä, mutta ei se sitten loppuviimeen niin mennytkään. Paikalle päästiin tänne ja sai ruuat koneeseen, niin alkoi semmoset orastavat heikotuksen oireet ja sitten tuommoinen yleinen voimattomuus tuli mukaan kuvioihin ja sitten pienien torkkujen jälkeen niin ei voima palautunut, vaan paheni entisestään ja oli sitten tavallaan tämmöistä niin kuin hypotermian oiretta jo. Kaikki vaatteet päällä ja kuumapullot makuupussissa ja makuupussissa mies ja kuumaa mehua. Kyllä sinne sitten päästiin särkylääkkeitä ja niiden kanssa ylitty. Kiitos siitä vaan kaikille hoitajille täällä, joita nyt tässä ryhmässä on kovinkin ammattitaitoisia ainakin Balttiaralla. Mutta siis ei parane vähätellä suolojen ja veden merkitystä. Se on se sanoma ja jo ennen kuin mitään niin kuin pitkää rupeamaa alkaa tekemään, niin varmistaa se, että on purtavaa mukana ja on varmasti se veden saanti. Aamu-uinti. Päivä lähtee paremmin käyntiin. Kroppa on puhdassa. Yes sir! Woo! No niin, reissun eka isompi harjus. Vihdoin. Nyt on. No niin, siikahan se siellä. Pinto tuolla menee ja kahlasin aika syvälle ja otti pinturiin kiinni. No niin, tossa kun sai aamupäivästä heti paineet poistolla 44 senttisellä siijalla, niin päätin liittyä tähän kokkauskeimiin, että saadaan vähän redkari-harjaa ja katsotaan mitä tosta siijasta sitten vielä tehdään. Tehdäänkö siitä joku alkupalat vai mikä homma? Päivätömpsy. Mikähän päivä on tarpeeksi pikkuinen. Kyllähän sitä kokkailun lomassa pikku jalokahvi maistuu. Tarkennuksena semmonen, että nenä on palanut auringossa. Se ei punota tästä. Sen verran alkanut olo koheneen tosta viimeöisestä sekoilusta, että uskaltaa laittaa kahlurit jalkaa vähän keeliä tohon puhin päälle ja mennä vielä ottaa yksi ruokaharri tosta. Seffi huuteli, että 1,40 uupuu. Päivään on lähtenyt miten parhaiten käyntiin, että tosta kotiniskalta otettiin hienoa kalaa päiväpistosta ja Tere otti siia. Se on menossa nyt savustuspönttöön ja pari 40 senttistä harjusta. Mitä lähdetään nyt tässä työstään, eli fileoimaan. Tuosta eväruodo ohitti ensimmäinen viilto ja puukkonuria tonne selkäruotoa pitkin. Isompi kala ja isommat ruodot tietysti. No niin, fileoinnin viimeinen vaihe. Irrotetaan nahka tosta lihasta, niin saadaan mukava file sitten käriseen pannulle. Ja kalan kanssa tietysti kuuluu hyvä suola. Voi myös laittaa liikaa, mutta harvoin sitä on liikaa. Lähdetään tuohon tiputtelee
vähän aikaa ennen paistamista karkeata suolaa molemmille pinnoille. Sen jälkeen tehdään red curry taahana tai paistellaan se öljyssä ja lisätään siihen kookosmaitoa ja sitten nämä harjukset menee sinne ja sen jälkeen se tarjoillaan riisin kera ja alkupalaksi on savusiikaa. Erittäin maittava red curry. Parempi kuin thaimaalaisen kotikeittiön tekemä. Tuoreempaa kalaa ei voi löytää. Tämähän on tosta ongittu niin kuin vartti sitten. Melkein. Joo. Kalaruuan kanssa totta kai vähän valkkaria aina mukaan. Kyllä sitä kuksasta juodaan jotain muutakin kuin kahvia mustana. Kahvit keitetty ja siihen pieni tommonen kermasilmä. Mitään eroa mustaampaa. Noin, niin saadaan jälkkäritkin. Saadaan hymy korviin. Kala oli 51. Täällä oli iso kala ja taas vielä 2. Kalan päälle pikku valkkari. Pienet energiat. Nyt vaihdoin se. Kakkosnivalle. Kolmosnivalle. Siimaa kireelet, tiiäksä? Kyllä niitä pidetään. Ei tässä mitään kummosta hommaa, vähän vaan viiksiä siistitään viikko oltu erämaassa, niin alkaa menee tuohon huulien päälle silloin, että ei tullut aina ihan hirveän hyvältä. Mä en sano, että täällä pitäisi näyttää hyvältä, mutta täytyy olla se itseluottamus mintissä. Tuossa pokeri sitä vähän noita päällimmäisiä. Kameramies pyörtyy. Ei vittu, ei näillä pysty. Ja laitoit vielä sille puolelle. Niin. Tää on se normaali tila. No niin joo, päivä numero 5 tässä meneillään ja aamulla herättiin aika aikaiseen, oli hyvät kalastukset tossa ja saatiin vähän ruokakalojakin siitä ja sitten oltais lähdössä tonne Ylänivalle sitten vähän pidemmän matkan taakse. Pienen tauon jälkeen kalastelee lisää ja kamat on laitettu kasaan ja odotukset on aika korkealla. Kalastajat levittäytyy hotspoteille. Ne todennäköisesti rankkii tyhjää, siinä täytyy itse kohta mennä näyttämään perästä, mutta on siellä pari kovaakin tekijää. Semmoisen tipsi heittäisin ensi kertaa kahlaaville, että kun tuutte joenrantaan, niin otatte ilmat pois housuista ja laitatte vyön kiinni, niin jää pieni alipaine tonne, niin ei oo ihan kohona, jos kaatuu. Ei mene tonne alaviittaan. Sillä kun meette, niin siitä on hyvä lähteä. Järkevää! Porojen on 50 kerho kokoontuu. Muut ruoppaa tuolla takana ja yrittää päästä samaan kerhoon. Joo, Ville otti tuossa 50, niin nyt en ihan samoihin mittoihin päässyt, mutta ruokakala kuitenkin tämäkin. Joku 40 senttinen mitannut, mutta tänään syödään taas harjusta. Kela huutaa niveä. Siiko! Kauhea siika! Vitun iso siika! Iso siika. Onneksi on vielä savustuspusseja jäljellä. Joo, tässä oli ihan hyvä kalapaikka ainakin meikäläisellä, mutta kavereilla meni hermot ja ne halus lähteä seuraavaan paikkaan, niin
täytyy tästä sitten lähteä, kun ei tänne yksikään voi jäädä. Ne on niin sosiaalisia harrastuksia. Mennään vähän näyttämään, että onko se seuraava paikkakaan niille yhtään parempi. Se on mun ensimmäinen perhokala. Eka perhokala ikinä. Ihan hyvä. Eli vitonen. Aika jees. Suoraaspokerin kalalla. Hieno korkkaus. Voi lyödä perhon laukkuun ja nauttia. Tiedän fiiliksi. Kännykkin saatana tähän kaiken kukkuraksi. Aivan ihan maku. Se on tää Lappi semmonen paikka, että sinne kun tulee pidemmäksi aikaa tällain 5. päivän kohdalla erämaassa, niin alkaa arvostaa entistä enemmän tämmöstä rauhallisuutta, aivan mahtavia maisemia. Käytännössä parempaa kuin postikorttimaisemat, että niin kun täällä ihminen rauhoittuu. Täällä saa sen sielun temppelin niin kun täysin tyyneksi. Pieniä asioita, millä pääsee unohtaa sen hektisen arjen ja irtaantuu siitä kaikesta hullunmyllystä ja varsinkin oravan pyörästä. Että täällä se on niin kuin... Ville painaa tuo ihan miehen työtä, kun se vetää fileitä ja niin kyllä Sinkkonenkin teki. Että Kyllä. Itehän ollaan tässä vaan mannekiinein. Valitettavasti. Se on, jonkun on sekin työ tehtävä. On täällä se rankin ollut. Näköjään. Sieltä kuuluu pientä kuittia, joka on ehkä ihan ansaittua. On. Ei parane mennä kieltä. Täällä on mies, joka ansaitsee prinssin titteli. Pyyteetöntä työtä ja erinomaista jälkeen Villeltä parempaa. 4 kalasta tommonen melkein 2,5 kiloa vilettä, niin täytyy sanoa, että aika kova on suoritus. Jätkät kokkas sieltä komeet kalat taas. Ei voi muuta todeta kuin, että itellä pääsi vielä jatkaa matkaa. Siellä on siikaa, siellä on harria. Laitetaan sitä vähän kauratortilla lätylle ja pieni siihen sellainen kookoskerma sipulihöystö linssisysteemi kylkeen. Toivottavasti tuli sopivasti potkua tähänkin. Sili maistuu täällä aina. Tortilla käytännössä sama täyte. Ota Mikko hetki. Ja meneekö kiinni? Tuskin. 1 lätty per äijä, niin se on se tyyli. On todella mainio. Taitaa olla niin väsynyttä kalastajaa tänään, että tältä illalta ruvetaan lyömään luukkuja kiinni, päätä tyynyy ja huomenna siirrytään. Huomennahan on edessä Runkkaa koski. Todennäköisesti ainoa koski, mitä tullaan laskea, ja se on 4-luokkainen. Mä veikkaan, että jokainen jätkä näkee tänä vuonna siitä unen. Siinä on omat haasteensa ja novisee kun ollaan, niin mikään ei ole ikinä mikään ainakaan varma homma. Mutta kaikki me yritetään. Ei muuta kuin hyvää yötä. Huomenta. Mikäs päivänä on torstai? Tultiin lauantaina, joo. Muutama päivä herkkua jäljellä. Eilen syötiin pelkästään kalaa, mikä on tietynlainen goal.
Homma on paketissa tälle eri osalta. Tässä vedettiin aamupuurot ja kahvit ja vähän tässä pistetään omia kamoja kasaan ja kohta telttapakettiin ja pakataan veneet hyvin. Joo, tosiaan kun tultiin tähän leiriin ja katsottiin, että tässä on ihan potentiaalinen mesta vetää teltta pystyyn, mutta ei yhden ainutta metriä korkeampaa risua, mikä olisi tämän pussin saanut roikkuun, niin noista aeroistahan tuli näppärästi tommonen pikku kolmijalka, johon ton sai roikkuun ja hyvin se kantaa tuommoista 10 litran säkkiäkin. Kuitenkin aika tärkeää juoda vettä. Tässäkin oli tänään vähän viileämpi päivä, mutta viimeiset 3 päivää on ollut aika kovaa hellettä ja painettu tuo menee kahluun housti alassa ja hikoiltu, niin täytyy kyllä juoda rajusti vettä. Tuo aurinkokin on polttanut itse kullakin vähän käsiä ja huulia ja naamaa, kun tuo on painettu meneen. Veden saanti on tärkeä. Saatiin hyvän aamupalan jälkeen pakattua tavarat, teltat, nyt pakataan veneet. Kiitetään tätä leiripaikkaa hyvistä kala-antimista. Lähdetään siirtyyn rauhallisesti kohti Runkkakoskea ja sen tuomia haasteita. Perä painoseksi, nokka menee yli paremmin ja mieluiten sillä että jos on painavempia kavereita toiselle puolella, niin sinne vähemmän painoa, että pysyisi tasapainossa. Suht tasapaino on kaikki, niin kaikki menee hyvin. Ei lähde vene pyöriin keskellä. Pieni siirtymä tähän leiriltä tähän sitten Runkkakoskelle ja vähän toivottiin, että päästäisiin tää kunnolla laskeen, mutta täälläkin on kyllä vesi todella matalalla, että näyttäisi vähän kantohommilta valitettavasti, että joitain kohtia on ihan sillain, missä pääsisi jo vähän laskeskeleenkin, mutta ennen pitkää se sitten tössähtää tohon kanniskelupaikkaan. Mutta varmaan nyt plääni olisi se, että tultais tää alas sitten vaikka vähän kantaa ja mentäis tonne alas, mistä pitäisi löytyä suurharjuspaikka. Se jääköön nähtäväksi. Melo! Nyt on kyllä vitun paha. Tässä on kiven päällä olla. Pokerilla alla kivi. Ase! Ase! Täppi! Hyvin menee! Oi, mä jätkät! Melkoinen rateetti. Joo, Runkkakoskesta selvittiin välillä laskemalla ja välillä kantamalla. Semifyysinen, mutta ihan hyvinhän se meni. Siitähän se into sitten lähti ja lähdettiin painaa hirveätä kyytiä ja tultiin toi takana näkyvä osuus vielä alas ja löydettiin nyt sitten tästä tämmönen leiripaikka, mihin jäädään varmaan sitten loppureissuksi näillä näkymin. Näitä alueita sitten kalastellaan ja kyllähän tässä aika hyvän näköistä mestaa onkin. Sitten on taas perusrasite eli teltan pystytys. Neljäs kerta ja rupee sujuu vähän paremmin. Uusi teltta kaikille. Joo, oli aika taistelu ekana iltana teltta, mutta nyt tää menee jo. Ei oo enää tunnin homma, vaan vartin homma. Näihin olisi laitettu. Ihan hyvin menee. Joo. Ville tulee sanoa. Mä ostin Villeltä ihan pienen jalkohan 15 €. Tuo veneessä käytiin jo viinasta vaihtokauppaa ja rahaa. Kova vasten. Hakin kelpaa tää. Kelpaa. Mä oon luullut, että pelkkä viina käy valuutasta.
Siinä vaiheessa kun viinat loppuu, niin pitää ostaa rahalla lisää. Näitä. Jos tyyntyy, niin sit mä haen tähän pintaan. Mäkin ajattelin ehkä tän illan olla tässä ja sitten vähän tuo alempana, mutta ehkä sitten huomenna päiväreissulla tonne mihin Ville lähti. Se kyllä tulee sen lohen kanssa sieltä takaisin. Ja sit se on mennyt musta kalamäärässä ohi ja sekäs ketuttaa edes joku. Joo, tää tuuli on kyllä kääntynyt tuonne pohjoiseen suuntaan, että eiköhän tää pojat pääpäivä. Mä en saanut vielä saappaita veteen, mulle käy erittäin hyvin. Siellä on kuivat saappaat. Kuivat saappaat, ei tullut larvalla tästä kohtaa, niin voidaan mennä jalokahpeelle. Tullaan vähän leiriä. Pitää taukoa. Tuulee liikaa. Joo, kääntyi toi tuuli vähän semmoseksi, että parin tunnin leirihomma ja sitten taas jatketaan. Mä en tiedä onks tää mikään pääpäivä, mutta kyllä tässä nyt vähän lämmikettä voi ottaa. Oltiin me 8 minuuttia jo kalassa. Tuli pinturi korvaan, niin pakko lähteä liikkeelle. Ja sitäkin saanut. Ne on siimat, ei nyt koko perho onneksi, mutta melkein. Tää on kallista hommaa tää erämaassa viinan ostaminen, kun tämmönen maksoi 15 €. Miten se on alko? Ui! Teipä tänne mikään kuskikaan sitä tuon. Eka heitto Daddy Longlegsillä ja ihan taas mörky kiinni. Vähän nopea ylös, koska ei me varmaan tätä syödä. Vai mitä? Otetaan kyllä tuo video toiseen. Onko? Mutta kuka syö? Näin syö. Tässä on siellä. Minkälaista? 4-3. Hyvän kokoinen. Paistetaan toinen puoli voi siihen, toinen puoli voi siihen. Paista. Tee sen rapeata, hyvää harjoista. Kyllä poika nauttii. Helta saa hyvät ravinteet tällä hetkellä. Juodaan tolla. Huomenta päivää. Eilisillan kalastelut sitten jäi siihen, sanotaan noin 8 minuuttiin itse kullakin ja siitä sitten lipsahti siihen viinin puolelle ja siitä tulikin sitten aika märkä ilta. Sen takia siitä nyt ei enempää mitään julkaisukelpoista materiaalia oikein ole. Täytyy kyllä sanoa, että oli sen verran hyvät leirinotskit tossa, että vähän painaa kyllä. Ja ehkä tää kelikin kun on lähtenyt viileneen, niin tuntuu, että se menee tonne luihin ja ytimiin. Ja tietysti kun ei ole tullut kuin lirkkejä tästä leirin läheltä, niin vähän on mieli maassa, mutta kyllä se tällä kahvilla lähtee sitä käyntiin. Vika ilta ennen lähtöä. Tuli tossa siellä vähän juhlittua ja lainattua onnellisuutta tähän päivään, niin vähän tämmönen vaisumpi meininki.
aistettavissa ja toinen jalka ehkä vähän siellä kopterissa, niin ei ole semmonen haippi kuin tuossa eilen, mutta yksi harjus tuossa syötiin ja lätyt ja jauhitaan tarinoita ja ajattelin vielä kohta lähteä tuohon ylävirralle hakeen ehkä sitä vikaa 50 senttistä, niin hieno viikko ollut. Varan yhtään nipu. Ostan kopterikuusi. Hei, tee finisimmi tolle vitun letun jälkeen nyt. Kai se vähän puhuu. Painanko? Ei. Huomenta. Se on viimeinen aamu erämaassa tältä erää. Vaikeet on fiilikset, mutta kyllä sitä odottaakin sitten tavallaan kotiin pääsyä ja ihan ensinnä Kilpisjärven antimia tässä heti ensi alkuun posliini pyytystä aina sinne tuoppiin ja pizzaan. Kyllä se siintää siellä mielessä jo aika positiivisesti, mutta ennen kaikkea haikea fiilis hyvästä reissusta. Siitä sen tunnistaa, että on ollut hauskaa, kun tekee pahaa tavallaan lähtee. Mun aamiainen oli tänään suklaat. Sillä mentiin. Ja mun lounaskin tulee olemaan varmaan suklaata ja sit aikainen päivällinen tulee olemaan varmaan pizzaa. Vähän haikea pössis totta kai, että tästä olisi voinut jatkaa vielä puolet tonne Isokurkkioon, mikä on alun perin tavoite, mutta se ehkä ensi kerralla tässäkin kerkäs näkee kyllä tarpeeksi. Kalaa syötiin joka päivä. Kyllä tästä niinku vähän on pää tyhjä vielä. Päästään kohta tosta poropizzalle ja closetaan tää reissu. Kerrotaan kalajuttuja lisää pehmeillä. Nyt kun ei tarvitse kuunnella jätkien kuorsaus tänään teltassa, niin ne on kopteria varten. Se on aika kova se jylinä siinä alussa, varsinkin kun se nousee. Hyvä löytyy. Jaha jätkät. Se on menoosi. Treeniä vähän, niin tehdään tää nyt. Katto bullshit. Kulutetaan aikaa, reenataan solmuja ennen kuin mätipussit tulee. Vielä yksi. Jaa, mennään. Väriä joku 1,5 desiä jalokahvia, kun sitä rupesi jännittää ne lähettiin. 2,5. Oli ihan pakko. Hirveä, en mä osaa lentokammoa, mutta korkean paikan kammoa. Ihan hirveä. Rekki päällä. Otetaan uudestaan tää ihan vitun vihki. Tuoli alkaa kukkoilemaan. Oot sä punneritaakki? Yksi kierros. Sä voit ottaa 100 punnerista. Niin. No, muuttos on niin helppo. Nyt on rekki päällä. No niin, ja nyt vittu Mikko. Mikä? Siitä ei syöpää. Mikä? Siitä ei syöpää. Näin hoidetaan homma. Ja kerkee nauttia. Minä vedän. Pystytkö rullaan, kun mulla on tää käynnissä tässä tää Vittu tätä kameraa ei pysty pitämään ihan stillinä. Ei vaikka mitä tekis. Mä Dimitri tässä morjesta. Nyt meni roska suun typeen.
Tajuaksää, tää oli pääpäivä. Jätkä sanoo, tossa kamera heiluu, vittu tää on kyllä kunnon koti. Katsotaan kameraa, niin mies pysy paikallaan. Ihan järkyttävä pintominen ton kiven takana. Äijä tulee.